Esa päätti ruveta syllärin remonttiin tällä keskellä vähän tunturimaisemaa. Rupes väsyttämään ja kävi äijä loikoilleen tohon ja taisi osua johonkin kiveen, kun niitä täällä kumminkin tuntuu riittävän täällä. Ja täällä sitten syödään rusinaa meidän jalkavaivainen. Jätkällä on niinku takkihousut ja jalka on saman värinen musta. Kauden muotiväri. Chorna ja kiinalainen moottoripyörä loikoo siinä. Uralla ollaan, mutta ei ihan hirmu hyvällä. Maisema on ihan ok, aika avaraa. Tienpidossa on vähän haasteita ollut. Ja siellä näkyy kaukana noin 25 kilometrin päässä Lovoseero, eli Luujärvi, ja siellä me oltiin pari yötä tuolla mettien takana. Ei se niinku varsin vuodakkaan ilmeisesti, mutta onhan se hyvä remontoida nyt kumminkin. Täytyy pitää tänne kivekoloon valu pitkään aikaa. Ai jaa. Olit sä siinä suihkun alla? Ahaa, alright. Meinaa, että loppukuulossa sieltä se tulee. Pikkainen reikähän siellä näyttäisi olla vähän. Vittu. Ei se ruisjauhot on kotona.